Kärnä Jesse vittu hakkaa teet kaikki. Ei vittu kestä on vastusta. Kuka vittu se on? No vittu Kärnä Jesse, sehän vittu hoitelee sut vittu koska vaan. No, ei toi nimi kyllä sano mitään, kuulostaa ihan nössöltä. Älä nyt vittu luule, se aiheuttaa sun nenälleskin menkat, jos puhut noin. Kerronpa pari faktaa Jesse Kärnästä. Ei kenenkään elämä ole tällaista, kun tää jäbä osaa hommat, niin hoitaa etalle sekutiin. Se sultakin purukaluston poistaa, se loistaa. Se tavat on jotain erikoista, ettei tämän maan päällä ole nähty ketään toista, ikä 14, eikä vastusta oo kestää. Kun Jesse alkaa mankissa kanssa relestä, ei kukaan voi estää, kaikki lähtee laputtaa, koska muuten käsittelyn jälkeen alkaa kaduttaa. Tarpeen tulee Jesse pahasti satuttaa, paitsi Karppisen Tia kyllä saa patukkaa. No takuulla on se sen verran hienoa, et Kärnä Jessen tietää koko vitun tienoa. Kaikki ES-jonnet laskevat talleen, koska Jesse parempa ei löydy Paltamon yläasteella. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Joka vittuun äijä ja ämmä, eikä kenenkään elämä ole tällä. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Joka vittu äijä ämmä, eikä kenenkään elämä ole tällä. Jesse on vittumoinen pahis ja hullu muskelimöykky, joka näyttää ku oli salilta tullut. Eikö sana kuulu vai eikö se tehoa? Se on ihan sama mitä Kärnä sanoo, se on aina jotain eroa. Nopea mankimies ei todellakaan oo hidas, vaikkei myöskään ookaan koulun ahkerin oppilas. Mut mitä vittu väli, ja sell on parempa tekemistä kuin kuunnella opetusta, joka on ihan berberistä. Ja sell on meno kovaa, niinku Tekkenissä. Jos joku luulee pärjäävänsä, niin ei helvetistä. Kun onhan Kärnä, niin omalaatuinen epelin, niin rich bitch, että WC-paperina toimii setelit. Jutut tehtäviin ei tarvitse alkaa mutista, koska turpapetohan käy Jesselle huvista. Tää jäbä pystyy hoitelee kaikki ilman asetta, koska Jesse parempaa ei löydy koko mies Lahdesta. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Ei joka vitun äijä ja ämmä, eikä kenenkään elämää ole tällä. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Joka vitun äijä ja ämmä, joka vitun mummo ja vaari. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Opettajatkin voi painoa vittu, mua ei niinku Kärnä ei kiinnosta vittu, kenenkään ei opettaa. Suomen kovin kundi on Jesse Kärnä, ja se myöskin tietää joka äijä ja ämmä. Vittu sen pitäis tietää kenenkään elämä vaan oo tällaista. Ei missään vitu, ei missään vitun nimellä. Painakaa nimi mieleen. Jesse Kärnä.